sori tästä taustasta ja vähän kaikesta. Mut mä oon mun äitin luona. Ja no tosin joo, mut mä kerron siitä vähän, tää on tämmönen infovideo. Sori kun ei ole tullut siis oikeesti tosi pitkään aikaa videoita. Mä oon yrittänyt tehdä videoita, mutta mun kanavalle ei pystynyt tekemään aiemmin videoita. Mä en oo varma pystyykö enää, sori taustalta kuuluvat äänet. Mutta mulla on sellaista ilmoitusta, että mun kanava muuttuu, sen nimi muuttuu. Mun kanava tulee semmoiseksi, että siellä esiintyy mun pupu, eli mun pupu mun pupu, koska mä saan huomenna mennä hakemaan, mä teen varmaan maideen tai jotain, niin mä saan mun pupun. Se on luppakorvakani. Mä kerron siitä vähän enemmän kuin mä saan sen. Me haetaan se turvakoti mikä, mä en muista sen nimeä. Mutta tilatkaa sekin kanava sitten, jos haluatte lisää kanivideoita. Ja mä teen tosi paljon kaikkia häkisiivouksia ja häkinestelyvideoita ja kaikkea tälleen. Mut joo, tosin sori siitä, kun mä en oo tehnyt paljon videoita. Mut joo, eiköhän tää nopea infovideo ollut tässä. Mut joo, moikka!